työn veron keventäminen on hallituksen näkökulmasta työllisyyttä, kasvua tukeva toimenpide, ihmisten ostovoimaa parantava toimenpide. Ja se suuri ero ehkä vasemmistoliittolaisen ajatteluun on se, että kun teille nämä menot ja veronkevennykset menee autuasti sekaisin, ihan niin kuin ne verot tai ne rahat olisivat valtion rahoja, eivät ole. Ne on ihmisten rahoja. Me haluamme ottaa niistä mahdollisimman vähän, jotta heidän kannattaa tehdä töitä.